Haishiem songsin ko gangan tromtukan tumot kwa hang tapua. Makong bietranko mo triofu jangkwan saatatka. Kibijoimat, mo trong soho noi jiugi jo kien. Goijan ungsung laiva bat kutsungai taicho. Davi to kauho, ongja kumut han jong bat ngo lam taijoi kuok joi kua tatka moingwoi. Jiu bat jo tu mot fu trom. Vi joi jambien than mot kauchuyen vitin hiu, suchualan vakam giak thukve. Dau kauchuyen nai kien ban kwan sam. Jungquin junki ken kwa chungtoi va chu chungtoi, bit banjang sem tutan fu nao, chungtoi setiep tuk. Mikael Koskinen asteli määrätietoisin askelin ulos Helsingin keskustan lasitornista. Syyskuun tuuli pyöritti keltaisia lehtiä hänen kiilotettujen nahkakenkiensä ympärillä. Mikaelin kalenteri oli täynnä. Lounas ulkomaisten sijoittajien kanssa ja sen jälkeen haastattelu Helsingin Sanomille. Hän oli Suomen nopeimmin kasvavan teknologiayrityksen toimitusjohtaja, mies, jonka nimi esiintyi talousuutisissa viikoittain. Mikael huomasi unohtaneensa vesipullon ja päätti poiketa Töölöntorin pieneen ruokakauppaan. Työntäessään lasiovea, auki hän katsoi kelloa 5 minuuttia aikaa. Kahvila-alueelta kantautui vilkasta puheensorinaa ja leipäosastolta tuoksui vastapaistettu ruisleipä. Hän suuntasi juomahyllylle, mutta pysähtyi yllättäen. 2 hyllykön välissä seisoi 2 pientä, identtistä tyttöä. Molemmat olivat noin 5-vuotiaita, kalpeat kasvot kehystettyinä samanvärisillä ruskeilla hiuksilla. Toinen tytöistä oli pukeutunut siniseen villapaitaan, toinen punaiseen. Molemmilla oli kuluneet farkut ja lenkkarit. Kukaan ei huomaa, kuiskasi sinipaitainen tyttö ja ojensi kätensä kohti maitotölkkiä. Mikael katsoi, kuinka tytöt yrittivät piilottaa maitotölkin ja keksipaketin takkiensa alle. Heidän liikkeensä eivät olleet harjaantuneen taskuvarkaan, vaan epätoivoisen nälkäisen lapsen. Hei, Mikael sanoi hiljaa. Molemmat tytöt jähmettyivät. Punapaitainen tyttö purskahti itkuun, sinipaitainen asettui suojelevasti sisarensa eteen. Älkää kertoko poliisille, sinipaitainen tyttö pyysi värisevin äänin. Olemme vain niin nälkäisiä. Mikaelin oli tarkoitus mennä kassalle, maksaa vesipullo ja jatkaa matkaa. Hänen olisi pitänyt unohtaa nämä lapset, mutta jokin tyttöjen katseessa pysäytti hänet. Hän näki, ettei kyse ollut tavallisesta kepposesta. Tämä oli epätoivoa. En kerro kenellekään, Mikael sanoi ja kyykistyi lasten tasolle. Missä vanhempanne ovat? Tytöt vaihtoivat katseita. Äiti nukkuu sairaalassa, sinipaitainen tyttö vastasi lopulta. Hän ei ole herännyt moneen päivään. Entä isänne? Mikael kysyi, tuntien jo vastauksen. Ei meillä ole isää, punapaitainen tyttö vastasi pyyhkien kyyneliä poskilta. Mikä teidän nimenne on? Minä olen Aino, sinipaitainen tyttö vastasi. Tämä on siskoni Lilja, olemme kaksoset, Mikael. Tunsi, kuinka hänen maailmansa kallistui pois tutulta radaltaan. Hän otti maitotölkin ja keksi tyttöjen käsistä ja asetti ne takaisin koriin. Tiedättekö mitä? Ostetaan jotain parempaa syötävää. Oletteko nälkäisiä? Tytöt nyökkäsivät epäluuloisina. 5 minuuttia myöhemmin he istuivat kaupan kahvilanurkkauksessa. Aino ja Lilja söivät juustosämpylöitä ja joivat kaakaota kuin eivät olisi syöneet päiviin. Mikael huomasi, että tyttöjen vaatteet olivat puhtaat, mutta kuluneet. Heidät oli selvästi opetettu huolehtimaan itsestään, mutta he olivat silti vain lapsia. Missä te asutte? Mikael kysyi, kun tytöt olivat syöneet. Kalliossa, Aino vastasi, punaisessa talossa, jossa on iso koivu pihalla. Osaatteko näyttää tien? Tytöt katsoivat toisiaan epäröiden. Olemme käyttäneet raitiovaunua, Lilja sanoi. Mikael tiesi, että hänen olisi pitänyt soittaa viranomaisille. Mutta mitä sitten tapahtuisi? Tytöt päätyisivät lastenkotiin odottamaan äitinsä paranemista, jos äiti edes paranisi. Lisäksi mikä sai hänet uskomaan, että nämä lapset kertoisivat totuuden vieraille sosiaalityöntekijöille. Hän tunsi tyttöjen luottaneen häneen tavalla, jota ei voisi selittää. Mennään katsomaan kotianne, Mikael sanoi päättäväisesti ja poimi salkkunsa. Hän perui lounaansa ja haastattelunsa. Ensi kertaa yli 10 vuoteen työasiat saivat odottaa.
He nousivat raitiovaunuun Töölön torilta. Tytöt istuivat vierekkäin, pitäen toisiaan kädestä. Mikael huomasi, kuinka muut matkustajat katsoivat heitä bisnesmiestä kalliin näköisessä puvussa kahden pienen tytön kanssa. Kukaan ei kysynyt mitään. Punainen kerrostalo kalliossa oli vanha ja kulunut, mutta siisti. Pihalla kasvoi tosiaan suuri koivu, jonka lehdet muodostivat kultaisen katoksen. Tytöt johdattivat Mikaelin 3. kerrokseen. Lilja otti kaulakorun alta pienen avaimen. Ovi avautui pieneen, siistiin asuntoon. Asunto oli lähes tyhjä. Olohuoneessa oli vanha sohva ja televisio. Keittiönurkkauksessa oli pöytä ja 2 tuolia. Jääkaappi oli lähes tyhjä, vain puolikas kurkku ja jogurttipurkki. Makuuhuoneessa oli parisänky ja nurkassa 2 pientä sänkyä vierekkäin. Seinillä oli lasten piirustuksia. Pöydällä oli sairaalan papereita. Elina Mäkinen, 32, aivoverenvuoto, koomassa. Ei vakuutusta, ei lähiomaisia. Kuka huolehtii teistä? Mikael kysyi. Me huolehdimme toisistamme, Aino vastasi ylpeänä. Äiti opetti meille kaiken. Osaamme pestä hampaat ja käydä suihkussa, osaan laittaa mikrossa ruokaa. Entä raha, ruoka? Äidin lompakossa oli vähän, mutta se loppui eilen, Lilja vastasi hiljaa. Emme halunneet ottaa kaupasta, mutta olimme niin nälkäisiä. Mikael katsoi kelloa. Oli jo myöhä. Viranomaistoimistot olisivat kiinni. Hän ei voinut jättää tyttöjä tänne yksin yöksi. Mutta voiko hän viedä heidät kotiinsa? Mitä ihmiset ajattelisivat? Entä jos joku syyttäisi häntä jostain? Toisaalta hän ei nähnyt muuta vaihtoehtoa. Haluaisitteko tulla yöksi minun kotiini, Mikael kysyi. Huomenna selvitämme asiat. Lupaan, että autamme äitiänne. Tytöt katsoivat toisiaan pitkään, käyden sanatonta keskustelua, jota vain kaksoset ymmärtävät. Voimmeko ottaa nuken mukaan, Lilja kysyi, nostaen kuluneen räsynuken sängyn alta. Ja hammasharja, Aino lisäsi käytännöllisesti. Äiti sanoo, että hampaat pitää pestä aina. Mikael nyökkäsi, tuntien oudon tunteen rinnassaan. Hän oli aina ollut yksin. Asui yksin, söi yksin, nukkui yksin. Hänen modernissa kodissaan Eirassa oli 3 makuuhuonetta, mutta vain yksi niistä oli käytössä. Nyt hänen järjestelmällinen elämänsä oli muuttumassa tavalla, jota hän ei olisi voinut kuvitella aamulla herätessään. Tytöt pakkasivat pienet repput. Mikael huomasi, kuinka järjestelmällisesti he toimivat, kuin olisivat harjoitelleet pakenemista. Ehkä he olivatkin. Hän soitti lakimiehelleen selittäen tilanteen. Lakimies lupasi järjestää väliaikaisen huoltajuuden 72 tunniksi. Se antaisi aikaa selvittää asiat. Oletteko valmiit? Mikael kysyi, kun tytöt olivat pakanneet. Aino ja Lilja seisoivat käsi kädessä, pienet reput selässään. He nyökkäsivät vakavina. Kun he astuivat ulos asunnosta, Lilja kääntyi katsomaan taakseen. Hyvää yötä, äiti, hän kuiskasi, vaikka äiti makasi sairaalassa kaukana. Tulemme pian takaisin. Mikael ei tiennyt, että tämä päivä muuttaisi hänen elämänsä lopullisesti. Hän ei tiennyt, että näistä 2 pienestä tytöstä tulisi hänen sydämensä keskipiste. Hän tiesi vain, että nämä lapset tarvitsivat häntä juuri nyt. Ja ensimmäistä kertaa pitkään aikaan hän tunsi olevansa tarpeellinen muutenkin kuin työnsä kautta. Mikaelin asunto Eirassa, Helsingin arvostetuimmalla alueella, oli kuin suoraan sisustuslehdestä. Suuret ikkunat avasivat näkymän merelle, valkoiset sohvat ja tummanharmaat seinät loivat elegantin tunnelman. Kaikki oli järjestyksessä, jokaisella esineellä oli oma paikkansa. Kun Mikael avasi oven, Aino ja Lilja jäivät kynnykselle epäröimään. Heidän silmänsä laajenivat hämmästyksestä. Onko tämä koko talo sinun? Aino kysyi epäuskoisena. Kyllä, on, Mikael vastasi, ymmärtäen äkkiä kuinka erilainen hänen elämänsä oli verrattuna näiden lasten elämään. Tulkaa sisään. Tytöt astuivat varovasti olohuoneeseen. Lilja kosketti sohvaa kuin tarkistaakseen, oliko se todellinen. Täällä on niin siistiä, Aino totesi. Äiti sanoo aina, että siisti koti on onnellinen koti. Mikael tunsi pistoksen sydämessään. Nämä lapset ja heidän äitinsä
olivat selvästi yrittäneet parhaansa vaikeissa olosuhteissa. Oletteko nälkäisiä? Hän kysyi. Voin tehdä jotain ruokaa. Osaatko sinä laittaa ruokaa? Lilja kysyi epäilevästi. No, perunoita ja lihapullia ainakin, Mikael hymyili. Totuus oli, että hän söi useimmiten ulkona tai tilasi ruokaa, mutta jotain perusasioita hän osasi. Keittiössä tytöt istuivat korkeille jakkaroille ja katselivat, kuinka Mikael valmisti ruokaa. Hän löysi pakastimesta lihapullia ja perunamuusia. Ei ehkä gourmet-ateria, mutta ravitsevaa. Miten äitinne? Voi, Mikael kysyi, yrittäen saada lisää tietoa tilanteesta. Lääkäri sanoi, että äiti nukkuu syvää unta, koska hänen päässään meni jotain rikki, Aino selitti. Kukaan ei tiedä, milloin hän herää. Kävimme joka päivä katsomassa häntä, Lilja lisäsi, kunnes bussikortti loppui. Entä muut sukulaiset? Onko teillä mummoa tai pappaa? Tytöt pudistivat päätään. Äidin vanhemmat asuvat Ruotsissa, mutta emme ole nähneet heitä pitkään aikaan, Aino vastasi. Äiti sanoi, että he ovat liian vanhoja matkustamaan. Mikael nyökkäsi. Tilanne alkoi selvitä. Yksinhuoltaja äiti ilman tukiverkkoa, 2 pientä lasta. Yhtäkkinen sairaus oli romahduttanut heidän hauraasti rakennetun elämänsä. Aterian jälkeen Mikael näytti tytöille vierashuoneen. Voitte nukkua täällä tänä yönä, huomenna selvitämme asioita. Huone oli pelkistetty vain sänky, lipasto ja työpöytä. Tytöt katsoivat toisiaan huolestuneina. Voimmeko nukkua samassa sängyssä? Lilja kysyi hiljaa. Tietenkin, Mikael vastasi. Laitan teille ylimääräisen peiton. Kun Mikael oli auttanut tytöt iltatoimissa ja lukenut heille satua, löydettyään vanhan lastenkirjan kirjahyllystään, hän istui olohuoneeseen ja alkoi soitella. Ensin sairaalaan. Elina Mäkinen oli edelleen koomassa, tilanne vakava, mutta vakaa. Sitten sosiaalipalveluihin. Väliaikaista huoltajuutta varten tarvittaisiin haastattelu aamulla. Ja lopuksi assistentilleen kaikki seuraavan päivän tapaamiset oli peruttava. Yö oli rauhaton. Mikael heräsi 3 tarkistamaan, että tytöt olivat kunnossa. Kerran hän löysi Ainon keittiöstä juomasta vettä. Etkö saa unta? Hän kysyi. Aino pudisti päätään. Tämä talo on niin hiljainen. Meidän kodissa kuuluu aina naapurien ääniä. Mikael istui Ainon viereen keittiön pöydän ääreen. Sinä huolehdit paljon siskostasi, eikö niin? Aino nyökkäsi vakavana. Minä olen 3 minuuttia vanhempi. Äiti sanoo, että minun pitää huolehtia Liljasta, jos hänelle tapahtuu jotain. Se on iso vastuu 5-vuotiaalle. Olen melkein 6, Aino korjasi ylpeänä. Mikael hymyili. Nyt sinun ei tarvitse huolehtia. Minä huolehdin teistä molemmista, kunnes äitinne on taas kunnossa. Aamulla Mikael heräsi epätavalliseen ääneen asunnossaan, lasten nauruun. Aino ja Lilja katselivat piirrettyä televisiosta ja kikattivat. Hän seisoi hetken oviaukossa katsellen heitä. Lapset näyttivät jo paljon terveemmiltä kuin eilen. Poskilla oli väriä ja silmissä eloa. Aamiaisen jälkeen he menivät sairaalaan. Meilahden sairaala oli valtava kompleksi Helsingin pohjoisosassa. Kun he kävelivät pitkiä käytäviä, Mikael huomasi tyttöjen hiipivän lähemmäs häntä, tarttuen hänen käsiinsä. Elina Mäkisen huone oli teho-osastolla. Hoitaja pysäytti heidät ovella. Vain lähiomaiset saavat vierailla, hän sanoi ankarasti. Nämä ovat hänen tyttärensä, Mikael selitti. Minä olen ystävä, joka huolehtii lapsista. Hoitaja katsoi epäilevästi, mutta antoi tyttöjen mennä sisään. Mikael jäi odottamaan käytävälle. Huoneesta kuului hiljaista puhetta, kun tytöt kertoivat äidilleen päivästään, vaikka tämä ei voinut vastata. Äiti, me olemme nyt turvassa, Lilja kuiskasi. Mikael on kiltti, hänellä on iso talo ja ruokaa, älä huoli meistä. Vierailun jälkeen he tapasivat lääkärin, joka selitti tilanteen Mikaelille. Elina Mäkisellä oli ollut vakava aivoverenvuoto. Leikkaus oli onnistunut, mutta toipuminen veisi aikaa. Kukaan ei voinut sanoa varmasti, milloin tai jopa jos hän heräisi koomasta. Entä lapset? Mikael kysyi. Sosiaalipalvelut ottavat
Heidät huostaansa, jos lähiomaisia ei löydy, lääkäri vastasi käytännöllisesti. Mikael katsoi tyttöjä, jotka istuivat käytävän tuoleilla, pitäen toisiaan kädestä. He olivat jo kokeneet liikaa epävarmuutta. Ajatus heidän lähettämisestään vieraiden ihmisten luo tuntui väärältä. Minä pidän heistä huolta, hän kuuli sanovansa. Minulla on varaa ja tilaa. Tytöt tuntevat minut jo. Lääkäri katsoi häntä yllättyneenä. Se ei ole niin yksinkertaista. Tarvitset virallisen luvan. Hankin sellaisen, Mikael vastasi päättäväisesti. Sosiaalipalveluiden toimistossa heitä odotti epäilevä vastaanotto. Sosiaalityöntekijä, keski-ikäinen nainen nimeltä Tuula Nieminen, katsoi Mikaelia arvioiden. Joten te löysitte nämä lapset eilen ja nyt haluatte väliaikaisen huoltajuuden, hän kysyi epäuskoisena. Tiedän, että se kuulostaa oudolta, Mikael myönsi, mutta olosuhteet ovat poikkeukselliset. Näillä lapsilla ei ole ketään muuta. Oletteko sukua Elina Mäkiselle? En, mutta olen valmis auttamaan. Tuula Nieminen käänsi huomionsa tyttöihin. Aino ja Lilja, tunnetteko tämän miehen hyvin? Tytöt katsoivat toisiaan ja sitten Mikaelia. Hän osti meille ruokaa, Lilja sanoi, ja antoi meidän nukkua pehmeässä sängyssä. Hän ei huutanut, vaikka yritimme ottaa ruokaa maksamatta, Aino lisäsi. Tuula Nieminen huokaisi. Normaalisti tämä ei olisi mahdollista, mutta tilanteenne on epätavallinen. Voimme myöntää väliaikaisen sijoituksen 30 päiväksi, jonka aikana teemme tarkemman selvityksen. Mikael tunsi helpotuksen aallon. 30 päivää. Se olisi tarpeeksi aikaa nähdä, miten Elinan tila kehittyisi. Kun he lähtivät toimistosta, väliaikainen huoltajuussopimus allekirjoitettuna, Mikael tajusi, että hänen täytyisi tehdä joitain muutoksia. Lasten vaatteet, lelut, ehkä jopa autoturvaistuin. Ja entä hänen työnsä? Hän oli perunut jo toisen päivän tapaamiset. Mennäänkö ostoksille, hän ehdotti. Tarvitsette uusia vaatteita ja ehkä jotain leluja. Tyttöjen silmät laajenivat. Oikeasti, Lilja kuiskasi. Saammeko valita itse? Tietenkin, Mikael hymyili. Tämä on teidän kotinne nyt, ainakin vähän aikaa. Stockmannin tavaratalossa Mikael huomasi, kuinka tytöt koskettivat vaatteita varovasti, kuin peläten rikkovansa jotain. Hän rohkaisi heitä valitsemaan, mitä he halusivat. Hitaasti, ujouden väistyessä, tytöt alkoivat nauttia. Aino valitsi sinisiä vaatteita, Lilja punaisia, samat värit kuin villapaidoissa, joissa hän oli tavannut heidät. Leluosastolla Mikael sanoi, valitkaa yksi lelu kumpikin. Tytöt olivat häkeltyneitä valinnan vapaudesta. Lopulta Lilja valitsi pehmeän jääkarhun ja Aino palapelikellotornin. Pidätkö palapeleistä? Mikael kysyi Ainolta. Äiti sanoo, että olen hyvä niissä, Aino vastasi ylpeänä. Osaan koota 100-osaisen yksin. Vaikuttavaa, Mikael sanoi vilpittömästi. Kassalla Mikael huomasi myyjän katsovan heitä uteliaasti. Mitä hän ajatteli nähdessään bisnespukuisen miehen 2 pienen tytön kanssa? Mikael tajusi, ettei se ollut enää tärkeää. Tärkeintä oli pitää nämä lapset turvassa. Kun he kävelivät kotiin ostokset käsissään, Lilja kysyi äkkiä. Mikael, oletko sinä nyt meidän isä? Kysymys pysäytti Mikaelin. En ole isänne. Olen vain ystävä, joka auttaa teitä ja äitiänne. Mutta jos äiti ei herää, Aino kysyi vakavana, mitä meille tapahtuu. Mikael polvistui tyttöjen eteen keskellä katua. Kuunnelkaa minua, äitinne on vahva nainen, hän herää kyllä, ja siihen asti lupaan, että pidän teistä huolta. Ette jää yksin. Selvä? Tytöt nyökkäsivät, mutta heidän silmissään näkyi epäilystä. He olivat liian nuoria ymmärtämään täysin tilannetta, mutta tarpeeksi vanhoja aavistaakseen sen vakavuuden. Kotona Mikael auttoi tyttöjä järjestämään uudet vaatteet kaappiin. Sitten hän soitti assistentilleen ja pyysi tätä perumaan kaikki tapaamiset seuraavalle viikolle. Onko kaikki kunnossa? Assistentti kysyi huolestuneena. Mikael ei ollut koskaan pitänyt edes päivän lomaa. Minulla on. Perhetilanne, Mikael vastasi, yllättyen sanavalintaansa. Kerron lisää myöhemmin. Illalla kun tytöt olivat menneet nukkumaan,
Mikael istui parvekkeella katsellen merelle. Hänen elämänsä oli muuttunut täysin vuorokaudessa. Oliko hän hullu? Mitä hän tiesi lasten kasvattamisesta? Ehkä hänen olisi pitänyt antaa sosiaalipalveluiden hoitaa asia, mutta sitten hän muisti Ainon vakavat silmät ja Lilian hauraan hymyn. Nämä lapset olivat luottaneet häneen. Hän ei pettäisi sitä luottamusta. Viikko kului kuin silmänräpäyksessä. Mikaelin tarkasti järjestetty koti muuttui päivä päivältä enemmän lasten kodiksi. Vierashuoneesta tuli tyttöjen huone, seinille ilmestyi piirustuksia, lattialle levisi leluja ja kirjahyllyyn ilmestyi satukirjoja. Ainon palapelitornit kasvoivat nurkkaan ja Lilian pehmoeläimet vartioivat sängyn päätyjä. Mikaelin elämä muuttui yhtä nopeasti. Aamupalavereita korvasi aamupalan valmistaminen ja iltaiset sähköpostit vaihtuivat iltasatuihin. Ensimmäistä kertaa vuosiin hän oli kotona kello 5 joka päivä. Yrityksessä hänen poissaolonsa herätti ihmetystä. Mikael oli aina ollut ensimmäisenä toimistolla ja lähtenyt viimeisenä. Nyt hän teki etätöitä iltaisin, kun tytöt nukkuivat. Sinulla on joku nainen, eikö olekin? Mikaelin liikekumppani Juhani vitsaili puhelimessa. Et ole koskaan ottanut näin pitkää lomaa. Ei ole kyse naisesta, Mikael vastasi. Kerron myöhemmin. Hän ei ollut vielä valmis selittämään tilannetta kenellekään. Miten hän olisi voinut? Otin 2 orpoa lasta kotiini, koska näin heidän varastavan ruokaa ei ollut tavanomainen keskustelunaihe liikepalaverissa. Perjantai-iltapäivänä he vierailivat jälleen sairaalassa. Elina Mäkisen tila oli ennallaan vakaana, mutta muuttumattomana. Tytöt kertoivat äidilleen viikostaan siitä, kuinka he olivat käyneet puistossa ja leiponeet pullaa Mikaelin kanssa. Näytämme sinulle, kun pääset kotiin, Lilja lupasi äidilleen, silittäen tämän kättä. Käytävällä odottaessaan Mikael törmäsi Elinan lääkäriin. Onko muutoksia, hän kysyi toiveikkaana. Lääkäri pudisti päätään. Ei merkittäviä, mutta aivovauriopotilailla toipuminen voi kestää viikkoja, joskus kuukausia. Emme voi ennustaa, milloin hän herää tai missä kunnossa. De Mikael tunsi kylmän väristyksen. Missä kunnossa? Aivoverenvuodon jälkeen voi esiintyä monenlaisia haasteita, puhevaikeuksia, muistihäiriöitä, motorisia ongelmia. Emme tiedä laajuutta ennen heräämistä. Lääkärin sanat painoivat Mikaelin mieltä koko kotimatkan. Mitä jos Elina ei parantuisikaan täysin? Mitä se tarkoittaisi tyttöjen kannalta? Kotona Mikael yritti pitää tunnelman kevyenä. He leipoivat korvapuusteja, Mikaelin äidin vanha resepti, ainoa leipomisohje, jonka hän osasi ulkoa. Tytöt nauroivat, kun hän sotki jauhoihin. Etkö ole koskaan leiponut? Aino kysyi. En oikeastaan, Mikael myönsi. Yleensä ostan leipomukset kaupasta. Äiti leipoo joka viikonloppu, Lilja kertoi ylpeänä. Hänen korvapuustinsa ovat maailman parhaita. Kunhan äiti herää, pyydämme häntä opettamaan minuakin, Mikael sanoi, yrittäen pitää äänensä toiveikkaana. Lauantai oli sateinen. Mikael huomasi tyttöjen katselevan ikkunasta ulos tylsistyneinä. Hän mietti kuumeisesti, mitä lapset tekivät sadepäivinä. Haluatteko lähteä museoon? Hän ehdotti. Tyttöjen silmät kirkastuivat. Saako siellä koskea mihinkään? Lilja kysyi innoissaan. Mikael hymyili. Luulen, että tiedän juuri oikean paikan. Helsingin tiedekulmassa lapset saivat koskea kaikkeen. He rakensivat siltoja, tutkivat mikroskoopilla hyönteisiä ja pelasivat virtuaalitodellisuuspelejä. Mikael huomasi, kuinka eri tavoin kaksoset lähestyivät uusia kokemuksia. Aino oli metodinen ja tarkka, rakentaen huolellisesti ja suunnitellen. Lilja oli intuitiivinen, hypäten suoraan kokeilemaan ja nauraen epäonnistumisille. Aino on ihan kuin sinä, sanoi museossa työskentelevä nainen Mikaelille, olettaen tyttöjen olevan hänen. Mikael avasi suunsa korjatakseen virheen, mutta pysähtyi. Oliko se virhe? Hän tunnisti itsensä Ainon varovaisessa tavassa lähestyä maailmaa. Hän oli ollut samanlainen lapsena, harkitseva, järjestelmällinen, aina suunnitteleva. Sunnuntaina Mikael heräsi siihen, että joku hyppäsi hänen sängylleen. Lilja oli jo hereillä, villasukat jalassa ja pörröinen tukka sekaisin. Mikael, oletko hereillä? Aurinko paistaa. Mikael vilkaisi kelloa.
Kuuski koimyntäi. Hän ei ollut herännyt näin aikaisin sunnuntaisin vuosiin. Silti, nähdessään Liljan innostuneen hymyn, hän ei voinut olla ärsyyntynyt. Olen nyt, hän vastasi ja nousi ylös. Missä Aino on? Tekee aamupalaa, Lilja vastasi ylpeänä. Hän osaa laittaa murokulhot ja maidon. Keittiössä Aino järjesti pöytää huolellisesti, asettaen lusikat täsmälleen lautasten viereen aivan kuten Mikael teki. Huomenta, Mikael sanoi. Onpa hieno aamiaiskattaus. Aino hymyili ujosti. Tein sen kuten sinä teet. Aamiaisen jälkeen he menivät läheiseen kaivopuistoon. Päivä oli kirkas ja aurinkoinen harvinainen lokakuussa. Tytöt juoksivat nurmikolle ja Mikael huomasi heidän nauravan vapautuneesti eri tavalla kuin aiemmin. Ensimmäiset päivät he olivat olleet varovaisia kuin odottaen, että hyvä onni katoaisi. Nyt he alkoivat luottaa, että huominen tulisi. Puistossa oli muitakin perheitä. Mikael huomasi erään äidin katsovan heitä. Hän tunsi äkkiä tarpeen selittää, nämä eivät ole minun lapsiani, tämä on väliaikaista. Mutta hän vain nyökkäsi naiselle, joka hymyili takaisin. Kun he palasivat kotiin, Mikael sai puhelun. Se oli Tuula Nieminen sosiaalipalveluista. Haluaisimme tehdä kotikäynnin huomenna, nainen ilmoitti. Väliaikainen sijoitus on ollut voimassa viikon ja meidän täytyy arvioida tilanne. Tietenkin, Mikael vastasi, yllättäen hermostuneena. Mitä jos he päättäisivät, ettei hän ollut sopiva huoltaja? Mitä jos he veisivät tytöt pois? Illalla kun tytöt nukkuivat, Mikael istui työpöytänsä ääreen ja avasi tietokoneen. Hän alkoi tutkia huoltajuuslakeja ja vaihtoehtoja. Jos Elina Mäkinen toipuisi hitaasti, mitä sitten? Voisiko hän tarjota pidempiaikaista kotia tytöille? Olisiko se edes mahdollista? Maanantaina Tuula Nieminen saapui täsmällisesti kello 10. Hän käveli ympäri asuntoa, tehden muistiinpanoja ja kysellen tyttöjen päivärutiineista. Miten olette sopeutuneet? Hän kysyi tytöiltä, kun Mikael oli keittiössä. Täällä on kivaa, Lilja vastasi innoissaan. Mikael vie meidät puistoon ja lukee satuja. Hän ei osaa leipoa kovin hyvin, Aino lisäsi rehellisesti, mutta me opetamme häntä. Tuula Nieminen hymyili. Entä äitiänne, ikävöittekö häntä? Molemmat tytöt hiljenivät hetkeksi. Joka päivä, Aino vastasi lopulta. Mutta tiedämme, että hän herää pian. Rukoilemme sitä joka ilta. Kun tarkastus oli ohi, Tuula Nieminen kutsui Mikaelin keskustelemaan kahden kesken. Tytöt näyttävät voivan hyvin, hän totesi. He ovat sopeutuneet yllättävän hyvin, ottaen huomioon olosuhteet. He ovat uskomattomia lapsia, Mikael vastasi. Vahvoja ja älykkäitä. Mutta tämä järjestely oli tarkoitettu väliaikaiseksi, Tuula jatkoi. On kulunut viikko, eikä Elina Mäkisen tilassa ole muutosta. Meidän on harkittava pidempiaikaisia vaihtoehtoja. Mikael tunsi sydämensä jättävän lyönnin väliin. Mitä vaihtoehtoja? Sijoitusperhe olisi yksi mahdollisuus, tai jos löytyisi sukulaisia, minä voisin jatkaa heidän huoltajanaan. Mikael kuuli itsensä sanovan. He ovat jo asettuneet tänne. Vaihtaminen taas uuteen paikkaan olisi vain lisää stressiä. Tuula katsoi häntä pitkään. Herra Koskinen, tämä ei ole tavanomainen tilanne. Te olette liikemies tottunut itsenäiseen elämään. 2 lasta on valtava vastuu. Tiedän sen, Mikael vastasi. Mutta olen valmis ottamaan sen vastuun ainakin kunnes Elina toipuu täysin. Entä jos hän ei toivu täysin? Tuula kysyi. Hiljaa. Oletteko valmis siihenkin mahdollisuuteen? Mikael oli hiljaa hetken. En tiedä, hän myönsi rehellisesti, mutta tiedän, että juuri nyt nämä tytöt tarvitsevat pysyvyyttä. He tarvitsevat paikan, jossa tuntevat olonsa turvalliseksi, ja uskon, että voin tarjota sen. Tuula Nieminen huokaisi. Voimme jatkaa väliaikaista sijoitusta toistaiseksi, mutta tilanne täytyy arvioida uudelleen 2 viikon kuluttua. Kun sosiaalityöntekijä oli lähtenyt, Mikael istui olohuoneen sohvalle. Tytöt kiipesivät hänen viereensä, Lilja oikealle ja Aino vasemmalle puolelle. Täytyykö meidän lähteä? Aino kysyi suoraan. Mikael pudisti päätään. Ei, ette joudu lähtemään. Ainakin toistaiseksi saatte jäädä tänne. Hyvä.
Lilja huokaisi helpottuneena. En halua mennä vieraiden ihmisten luo. Entä kun äiti herää? Aino kysyi. Tuleeko hän tänne vai menemme me kotiin? Mikael ei ollut ajatellut sitä. Mitä tapahtuisi, jos Elina heräisi, mutta tarvitsisi pitkää kuntoutusta? Heidän pieni asuntonsa tuskin olisi ihanteellinen toipumiselle. Katsotaan, mitä äitinne sanoo, kun hän herää, Mikael vastasi diplomaattisesti. Mutta lupaan, että teen kaikkeni auttaakseni teitä kaikkia. Sinä iltana, kun Mikael pani tytöt nukkumaan, Lilja pyysi häntä lukemaan suosikkisadun uudestaan. Puolivälissä tarinaa Mikael huomasi tyttöjen nukahtaneen. Hän istui hiljaa, katsellen heidän rauhallisia kasvojaan. Jotain lämmintä ja tuntematonta levisi hänen rinnassaan. Hän hiipi hiljaa huoneesta, mutta ovella pysähtyi kuullessaan Ainon unisen äänen. Mikael, niin Dissi, oletko sinä rikas? Kysymys yllätti hänet. Kyllä, olen aika varakas, miksi kysyt? Auttavatko rikkaat ihmiset lapsia, jotka varastavat? Mikael tunsi kyynelten nousevan silmiinsä yllättäen. En auta teitä, koska yrititte ottaa ruokaa. Autan, koska kerroitte totuuden ja koska välitän teistä. Aino nyökkäsi vakavana. Sitten ilman varoitusta hän nousi sängystä ja juoksi halaamaan Mikaelia. Minäkin välitän sinusta, hän kuiskasi ennen kuin palasi sänkyyn ja veti peiton korviinsa. Mikael seisoi ovella vielä pitkään sen jälkeen. Jotain oli muuttunut pysyvästi, eikä hän voisi enää kuvitella elämäänsä ilman näitä mun 2 pientä tyttöä. 3 viikkoa Mikaelin elämä oli pyörinyt Ainon ja Liljan ympärillä. Hän oli oppinut letittämään hiuksia, tunnistamaan milloin kiukuttelu johtui väsymyksestä eikä tottelemattomuudesta, ja tietämään tarkalleen, miten puuroon piti laittaa kanelia, ei liikaa eikä liian vähän. Hän oli saanut väliaikaisen huoltajuuden jatkumaan toistaiseksi, kunnes Elinan tilanne selviäisi. Yhtiön hallituksessa hänen poissaolonsa oli kuitenkin alkanut herättää kysymyksiä. Erityisesti Mikaelin liikekumppani Juhani Mäkelä oli tyytymätön. Juhani oli toinen perustaja, mutta vähemmistöosakas. Hän oli aina halunnut enemmän valtaa yrityksessä. Mikä sinua vaivaa? Juhani kysyi, kun Mikael perui jälleen kerran pitkään suunnitellun asiakastapaamisen Tukholmassa. Ensin katosit viikoksi, sitten teet vain puolipäivää, ja nyt et suostu matkustamaan. Tämä ei ole sinun tapaistasi. Minulla on perheasioita, Mikael vastasi epämääräisesti. Perheasioita, Juhani naurahti epäuskoisena. Sinulla ei ole perhettä. Mikaelin oli aika kertoa totuus. Olen ottanut kasvatettavakseni 2 lasta väliaikaisesti. Heidän äitinsä on sairaalassa. Puhelimessa oli pitkä hiljaisuus. Oletko sinä tosissasi? Miksi ihmeessä tekisit sellaista? Se on pitkä tarina, Mikael huokaisi. Mutta nämä tytöt tarvitsevat minua juuri nyt. Tarvitsevatko? Juhanin ääni oli kylmä. Vai onko sinulla jonkinlainen keski-iän kriisi? Mikael, meillä on juuri nyt kriittinen vaihe yhtiössä. Tarvitsemme sinua 100%. Voimme menettää Volvo-sopimuksen, jos jatkamme näin. Tiedän, Mikael vastasi, mutta en voi jättää tyttöjä. He ovat vasta 5-vuotiaita. Palkkaa lastenhoitaja tai anna ne jollekin sukulaiselle. Sinulla on vastuu tästä yhtiöstä, osakkeen omistajista, työntekijöistä. Puhelun jälkeen Mikael istui pitkään toimistonurkkauksessaan. Juhani oli oikeassa yhdestä asiasta. Hänellä oli vastuu yrityksestä. Mutta nyt hänellä oli vastuu myös Ainosta ja Liljasta. Hän ei voinut valita vain toista. Kun Mikael haki tytöt esikoulusta, hän oli edelleen mietteliäs. Lilja juoksi häntä vastaan innoissaan, uusi piirustus kädessään. Katso mitä piirsin, se on meidän perhe. Mikael katsoi piirustusta. Siinä oli 3 hahmoa käsi kädessä, 2 pientä tyttöä ja 1 iso mies. Taustalla oli iso talo ja aurinko. Se olemme me, Lilja selitti ylpeänä. Sinä, minä ja Aino, ja tuossa on meidän talo. Se on kaunis, Mikael sanoi, tuntien jotain puristavan rintakehässään. Todella kaunis. Aino tuli hitaammin, kantaen varovasti paperikassia. Tein sinulle jotain, hän sanoi ujosti ja ojensi kassin Mikaelille. Sisällä oli savesta muotoiltu epämääräinen möykky, joka ilmeisesti esitti ihmistä.
Se on sinä, Aino selitti. Kun olet töissä ja me ikävöimme sinua. Mikael tunsi kyynelten kirveltävän silmissään. Nämä tytöt olivat kiintyneet häneen aivan kuin hän heihin. Ajatus heidän luovuttamisestaan muille edes väliaikaisesti tuntui mahdottomalta. Kotimatkalla Mikael päätti, että hänen oli löydettävä tasapaino. Hän ei voinut hylätä yritystään, mutta ei myöskään tyttöjä. Ehkä oli aika etsiä apua. Seuraavana päivänä hän haastatteli lastenhoitajia. Monet eivät sopineet, joko kokemus puuttui tai kemiat eivät kohdanneet. Mutta viimeinen haastateltava, keski-ikäinen Marjatta Heikkinen, tuntui täydelliseltä. Hänellä oli vuosien kokemus lastenhoidosta ja hän ymmärsi tilanteen erityislaatuisuuden. Lapset tarvitsevat rutiineja ja pysyvyyttä, erityisesti tällaisessa tilanteessa, Marjatta sanoi. Voin auttaa pitämään arkea kasassa, kun sinä työskentelet. Kun Mikael esitteli Marjatan tytöille, Aino oli varauksellinen, mutta Lilja innostui heti kuullessaan, että Marjatta osasi leipoa pullaa ja letittää hiuksia monella tavalla. Mutta sinä tulet silti kotiin joka ilta, Aino varmisti Mikaelilta. Tietenkin tulen, Mikael lupasi. Marjatta auttaa päivisin, kun olen toimistolla, mutta olen aina kotona, illallisella ja luemme iltasadun yhdessä kuten ennenkin. Seuraavat päivät sujuivat paremmin. Mikael työskenteli toimistolla aamupäivät ja jatkoi etätöitä iltapäivällä kotona. Juhani oli tyytyväisempi, vaikka mutisikin edelleen outoja prioriteetteja. Marjatta piti huolta tytöistä ja kodista, ja illat he viettivät kaikki yhdessä. Juuri kun asiat tuntuivat asettuvan uomiinsa, Mikael sai puhelun sairaalasta keskellä työpalaveria. Herra Koskinen, täällä sairaanhoitaja Meilahden teho-osastolta. Elina Mäkisen tilassa on muutoksia. Voisitteko tulla mahdollisimman pian? Mikael tunsi sydämensä jättävän lyönnin väliin. Onko hän? Hän on herännyt koomasta, sairaanhoitaja vastasi. Mutta teidän pitäisi tulla paikalle. Tilanne on monimutkainen. Mikael perui loppupäivän tapaamiset ja ajoi sairaalaan sydän hakaten. Mitä tämä tarkoittaisi? Oliko Elina kunnossa? Mitä tapahtuisi tytöille nyt? Sairaalan käytävällä lääkäri odotti häntä vakavana. Elina Mäkinen heräsi tänä aamuna, hän kertoi. Tämä on positiivinen käänne, mutta toipuminen on vasta alussa. Hänellä on afasiaa, puhevaikeuksia ja jonkin verran muistiongelmia. Hän ei täysin ymmärrä, kuinka kauan on ollut poissa. Onko hän kysynyt tyttöjä? Mikael kysyi. Kyllä, jatkuvasti, lääkäri vastasi. Siksi soitimme teille. Olisi hyvä, jos toisitte lapset käymään. Mutta valmistautukaa siihen, että he saattavat järkyttyä. Elina ei ole vielä entisensä. Mikaelin vatsassa kiertyi. Miten tytöt reagoisivat nähdessään äitinsä, joka ei kenties pystyisi puhumaan heille normaalisti? Se voisi olla traumaattista. Tarvitseeko hän pitkää kuntoutusta? Mikael kysyi. Todennäköisesti kyllä, lääkäri vastasi. Hänen puheensa on katkonaista ja motorinen kontrolli oikealla puolella on heikentynyt. Hän tarvitsee fysioterapiaa, puheterapiaa ja mahdollisesti psykologista tukea. Tämä on pitkä prosessi. Mikael ajoi kotiin mieli sekavana. Hän ei tiennyt, pitäisikö olla helpottunut vai huolestunut. Elina oli herännyt, se oli ihme, jota he olivat odottaneet. Mutta mitä nyt tapahtuisi? Pystyisikö Elina huolehtimaan tytöistä? Entä jos ei? Olisiko tytöt sijoitettava muualle? Ajatus heidän menettämisestään tuntui nyt sietämättömältä. Kotona Mikael istui tyttöjen kanssa olohuoneeseen ja kertoi uutisen mahdollisimman yksinkertaisesti. Äiti on herännyt, hän sanoi. Hän on vielä hyvin väsynyt ja tarvitsee paljon lepoa parantuakseen. Hänellä on vaikeuksia puhua selvästi, joten älkää pelästykö sitä, mutta hän haluaa nähdä teidät. Tyttöjen reaktiot erosivat toisistaan. Lilja hihkui innosta ja halasi Mikaelia. Aino näytti vakavalta, lähes pelokkaalta. Onko äiti rikki? Hän kysyi hiljaa. Ei hän ole rikki, Mikael vastasi hellästi. Hänen aivonsa tarvitsevat vain aikaa parantuakseen. Aivan kuten jos murtaa jalan, paraneminen vie aikaa ja harjoittelua. Tuleeko hän kotiin?
Lilja kysyi innoissaan. Mikael huokaisi. Ei vielä. Hän joutuu olemaan sairaalassa vielä jonkin aikaa, ehkä viikkoja, ja sen jälkeen hän tarvitsee paljon apua. Voiko hän tulla tänne? Aino kysyi yllättäen. Meillä on tilaa, ja sinä voisit auttaa häntä kuten meitäkin. Mikael häkeltyi. Hän ei ollut ajatellutkaan sitä vaihtoehtoa. Totta, hänen asuntonsa oli tilava, esteetön ja lähellä sairaalaa. Se olisi ihanteellinen kuntoutukseen. Mutta miten Elina suhtautuisi ajatukseen asumisesta vieraan miehen luona? Katsotaan, mitä äitinne ajattelee. Hän vastasi diplomaattisesti. Nyt käydään ensin tervehtimässä häntä. Sairaalassa Mikael tunsi tyttöjen, jännittyvän nähdessään äitinsä. Elina oli kalpea ja laiha. Hänen oikea kätensä lepäsi liikkumattomana peiton päällä, ja hänen katseessaan oli hämmentynyt ilme. Äiti, hän sanoi hitaasti, kun näki tytöt. Kyyneleet valuivat hänen poskillaan. Lilja juoksi heti sängyn viereen. Äiti, sinä heräsit? Me odotimme niin kauan, Aino jäi Mikaelin viereen puristaen hänen kättään. Hän on erilainen, Aino kuiskasi. Hän on toipumassa, Mikael muistutti. Anna hänelle aikaa. Elina yritti puhua tytöille, mutta sanat tulivat katkonaisina. Hän turhautui nopeasti ja alkoi itkeä. Lilja hämmentyi, mutta kiipesi sängylle halaamaan äitiään. Aino lähestyi varovasti kuin peläten rikkovansa jotain. Te tytöt. Hyvä, Elina sai sanottua, halaten lapsiaan terveellä kädellään. Käytävällä hoitaja selitti tilanteen Mikaelille tarkemmin. Elina on hyvin turhautunut puhevaikeuksiinsa. Hän ymmärtää useimmat asiat, mutta ei pysty ilmaisemaan itseään. Tämä on yleistä afasiassa. Lisäksi hänellä on muistiaukkoja. Hän ei esimerkiksi muista kaikkia tapahtumia ennen kohtausta. Mitä nyt tapahtuu? Mikael kysyi. Miten pitkään kuntoutus kestää? Se riippuu täysin yksilöstä, hoitaja vastasi. Joillakin viikkoja, toisilla kuukausia. Vaikeudet voivat olla pysyviäkin, mutta useimmat potilaat saavuttavat jonkinlaisen toiminnallisen tason. Entä lapset? Milloin hän voi huolehtia heistä jälleen? Hoitaja katsoi Mikaelia myötätuntoisesti. Se on vielä kaukana tulevaisuudessa. Elina tarvitsee ensin ympärivuorokautista hoitoa, sitten tuettua asumista. Yksinhuoltajana lasten kanssa se olisi hyvin haastavaa, ainakin aluksi. Mikael katsoi lasisen oven läpi huoneeseen, jossa tytöt istuivat äitinsä vieressä. Hänen sydämensä oli raskas. Hän oli valmistautunut luovuttamaan tytöt takaisin äidilleen, kun tämä paranisi, mutta nyt tilanne oli monimutkaisempi. Elina tarvitsi aikaa parantua, eikä pystyisi huolehtimaan tytöistä vielä pitkään aikaan. Mitä se tarkoittaisi heille kaikille? Kotimatkalla autossa tytöt olivat hiljaisia. Lopulta Aino kysyi. Miksi äiti puhui noin hassusti? Muistatko, kun selitimme, että äidin aivoissa tapahtui jotain, joka sai hänet nukkumaan pitkään? Mikael vastasi. No, nyt kun hän on herännyt, hänen aivonsa opettelevat taas puhumaan. Se vie aikaa, aivan kuten sinunkin piti opetella. Puhumaan pienenä. Tuleeko hän taas normaaliksi? Lilja kysyi. Useimmat ihmiset paranevat paljon, Mikael vastasi rehellisesti, mutta se vie aikaa. Ja joskus jotkut asiat jäävät erilaisiksi kuin ennen. Missä me asumme nyt? Aino kysyi käytännöllisesti, kun äiti on sairaana. Mikael mietti hetken. Minusta te voisitte jäädä minun luokseni niin pitkäksi aikaa kuin tarvitsee, ja kun äitinne voi paremmin, ehkä hänkin voisi tulla meille, kunnes on täysin parantunut. Lilja hymyili leveästi. Sitten olisimme kaikki yhdessä. Mikael nyökkäsi, mutta hänen mielessään pyöri 1000 kysymystä. Hyväksyisikö Elina tällaisen järjestelyn? Miltä se näyttäisi ulkopuolisten silmissä? Miten hänen työnsä sopisi tähän? Ja ennen kaikkea, mitä tapahtuisi, jos hän kiintyisi Elinaan ja tyttöihin liikaa ja joutuisi sitten luopumaan heistä? Hän ei ollut varma, kestäisikö hänen sydämensä sitä. Seuraavan viikon aikana Mikael kävi tyttöjen kanssa sairaalassa joka päivä. Elina edistyi hitaasti, mutta varmasti. Hänen puheensa oli edelleen katkonaista, mutta hän pystyi jo muodostamaan kokonaisia lauseita, vaikkakin hitaasti. Fysioterapia oli alkanut,
ja hän pystyi liikuttamaan oikeaa kättään hieman. Tyttöjen suhtautuminen äitiinsä oli erilaista. Lilja oli sopeutunut nopeasti, jutellen äidilleen normaalisti ja auttaen tätä juomaan tai kääntämään kirjan sivuja. Aino sen sijaan oli vetäytynyt, istuen usein Mikaelin vieressä ja tarkkaillen äitiään kuin vierasta. Miksi Aino on niin hiljainen? Elina kysyi Mikaelilta yhtenä iltapäivänä, kun tytöt olivat käytävällä hakemassa mehua automaatista. Luulen, että hän on hieman peloissaan, Mikael vastasi rehellisesti. Aino on aina ollut se käytännöllinen ja huolehtiva. Nyt hän ei tiedä, miten reagoida. Elina nyökkäsi hitaasti. Hän on aina ollut vakava, kuin pieni aikuinen. Täsmälleen niin, Mikael hymyili. Hän järjestelee aamupalakattauksen tarkalleen kuten minä ja varmistaa, että Lilja harjaa hampaansa oikein. Ja Lilja. Lilja on aurinkoinen kuten aina, oletan. Hän sopeutuu helposti, nauraa paljon, mutta kaipaa sinua kovasti. Elina pyyhki kyyneleen poskeltaan. Kiitos heistä huolehtimisesta, eto olisi joutunut. Se on ollut ilo, Mikael vastasi vilpittömästi. He ovat uskomattomia lapsia. Elina katsoi häntä pitkään. Miksi, hän kysyi lopulta, miksi autat meitä, etti tunne meitä? Mikael mietti hetken, aluksi koska tytöt tarvitsivat apua, myöhemmin koska aloin välittää heistä. Nyt en voisi kuvitella elämääni ilman heitä. Elina näytti yllättyneeltä, mutta hymyili sitten lämpimästi. Olet hyvä ihminen. Viikko myöhemmin lääkäri kutsui Mikaelin keskustelemaan Elinan tilanteesta. Hän edistyy hyvin, lääkäri kertoi. Afasia lievenee ja liikkuvuus paranee päivittäin. Uskomme, että hän voisi siirtyä kuntoutusosastolle ensi viikolla ja kotiin mahdollisesti kuukauden sisällä. Kotiin? Mikael yllättyi. Pystyykö hän huolehtimaan itsestään? Ei ilman apua, lääkäri vastasi. Hän tarvitsee päivittäistä tukea ja terapiaa. Ideaalitilanteessa joku olisi hänen kanssaan ainakin osan päivästä. Onko hänellä sukulaisia, jotka voisivat auttaa? Ei lähellä, Mikael vastasi. Mutta hän voisi tulla minun luokseni. Tytöt asuvat jo siellä ja asuntoni on esteetön. Voisin järjestää avustajan päiväksi. Lääkäri näytti yllättyneeltä, mutta nyökkäsi. Se olisi ihanteellinen järjestely kuntoutuksen kannalta. Mutta onko se sopivaa? Te ette ilmeisesti tunteneet Elinaa ennen tätä. Mikael punastui hieman. Kyse on vain käytännön järjestelystä. Minulla on tilaa ja tytöt ovat jo asettuneet. Se olisi parasta heille. Elinalle täytyy tietysti antaa mahdollisuus päättää itse, lääkäri huomautti. Hän on täysin kykenevä tekemään omat päätöksensä, vaikka puheessa onkin vaikeuksia. Kun Mikael ehdotti ajatusta Elinalle myöhemmin, tämä näytti häkeltyneeltä. Asua sinun luonasi. Kaikki yhdessä. Vain jos haluat, Mikael lisäsi nopeasti. Tytöt ovat jo siellä ja heillä on omat rutiinit. Sinulla olisi oma huone ja voisit keskittyä paranemiseen. Kun olet valmis, voitte tietysti palata omaan kotiinne. Elina oli hetken hiljaa katsoen ikkunasta ulos. Entä ihmiset? Mitä he ajattelevat? Mikael ei ollut ajatellut sitä. Miltä se näyttäisi ulkopuolisten silmissä, yksinäinen liikemies, yksinhuoltaja äiti ja 2 lasta kaikki saman katon alla? Olemme aikuisia, hän vastasi lopulta. Ja tärkeintä on tyttöjen hyvinvointi ja sinun paranemisesi. Muiden mielipiteillä ei ole väliä. Elina hymyili heikosti. Te tytöt pitävät sinusta. Ja minä heistä. Ja minusta. Kysymys yllätti Mikaelin. Hän ei ollut ajatellut suhdettaan Elinaan, hän oli ollut vain tyttöjen äiti, lähes abstrakti käsite. Mutta viimeisten viikkojen aikana hän oli oppinut tuntemaan Elinan naisena, vahvana, älykkäänä, huumorintajuisena. Hän huomasi punastuvansa jälleen. Tietysti pidän sinustakin, hän vastasi nopeasti. Olet uskomaton äiti ja vahva nainen. Elina näytti tyytyväiseltä vastaukseen. Hyvä. Koska te tulen asumaan luoksesi. Tee tyttöjen vuoksi.
Viikko myöhemmin Mikael toi Elinan kotiinsa. Tytöt olivat valmistelleet tervetuliaiskyltin ja Marjatta oli leiponut korvapuusteja. Elina liikkui kävelykepillä, hitaasti mutta määrätietoisesti. Hänen puheensa oli edelleen katkonaista, mutta selkeämpää päivä päivältä. Mikael oli järjestänyt alakerran työhuoneensa makuuhuoneeksi Elinalle, jotta tämän ei tarvitsisi kiivetä portaita. Huone oli valoisa ja siitä oli näkymä puutarhaan. Toivottavasti pidät siitä, Mikael sanoi jännittyneenä, kun näytti huoneen. Elina kääntyi katsomaan häntä kyyneleet silmissä. Kiitos, hän sanoi yksinkertaisesti. Kaikesta. Ensimmäiset päivät olivat haastavia. Elina oli epävarma roolistaan, hän oli äiti, mutta ei pystynyt huolehtimaan tytöistään normaalisti. Hän oli vieras Mikaelin kodissa, mutta samaan aikaan osa tätä uutta outoa perheyksikköä. Usein Lilja ja Aino kysyivät asioita Mikaelilta Elinan sijaan, mikä selvästi satuttaa Elinaa. Anteeksi, että olen taakka, Elina sanoi eräänä iltana, kun he istuivat parvekkeella tyttöjen mentyä nukkumaan. Et ole taakka, Mikael vastasi päättäväisesti. Olet Ainon ja Liljan äiti. Ja ystäväni. Ystäväsi, Elina hymyili. Emme tunteneet ennen tätä. Joskus elämä tuo ihmisiä yhteen oudoilla tavoilla, Mikael totesi. Mutta olen iloinen, että tapasimme vaikkakin epätavallisissa olosuhteissa. Aino kertoi, että ällöisit heidät V-varastamasta, Elina sanoi hieman nolostuneena. Olin aina opettanut, ettei saa ottaa lupaa kysymättä. He olivat nälkäisiä ja peloissaan, Mikael vastasi. Kenelläkään ei ole oikeutta tuomita heitä tai sinua. Teit parhaasi vaikeassa tilanteessa. Elina huokaisi. Y1 on vaikeaa. Ilman T-tukiverkkoa. Nyt sinulla on tukiverkko, Mikael sanoi varovasti ojentaen kätensä. Elina tarttui siihen ja he istuivat hiljaisuudessa, katsellen merta auringonlaskussa. Viikkojen kuluessa uusi rutiini alkoi muodostua. Aamulla Mikael vei tytöt esikouluun, sitten hoitaja tuli auttamaan Elinaa aamutoimissa. Lounasaikaan Mikael kävi usein kotona syömässä heidän kanssaan. Iltapäivällä Elinalla oli terapiaa ja Marjatta haki tytöt esikoulusta. Illallista he söivät kaikki yhdessä ja iltasadun lukeminen oli Mikaelin ja Elinan yhteinen rituaali. Vähitellen Elina alkoi osallistua enemmän kodin askareisiin. Hän ei vielä pystynyt tekemään monimutkaisia ruokia, mutta yksinkertaiset aamupalat ja voileivät onnistuivat. Puhe parani päivä päivältä ja Elinan olemus muuttui varmemmaksi. Aino alkoi vihdoin lämmetä äidilleen uudelleen. Yhtenä iltana Mikael löysi heidät lukemasta yhdessä kirjaa Elinan sängyllä. Äiti lukee eri tavalla kuin sinä, Aino selitti. Hitaammin, mutta hän tekee hassuimpia ääniä. Mikael hymyili. Äidit ovat siinä parhaita. Sinäkin olet hyvä, Aino vastasi vilpittömästi, melkein kuin oikea isä. Mikael tunsi lämmön leviävän rinnassaan. Kiitos, Aino. Se on kauneinta, mitä kukaan on minulle koskaan sanonut. Eräänä keskiviikkoiltana, kun Mikael luki sähköposteja keittiössä, Elina tuli hänen luokseen. Mikael, minun täytyy puhua kanssasi, hän sanoi vakavana. Mikael tunsi jännityksen. Oliko Elina päättänyt lähteä? Oliko hän tehnyt jotain väärin, tietenkin? Mikä on? Tytöt kutsuivat sinua iisäksi tänään, Elina sanoi hiljaa. Älä leikkiessään. He eivät tienneet, että kuulin. Mikael oli häkeltynyt. Anteeksi, sen tiennyt. En ole koskaan pyytänyt heitä, mä tiedän, Elina keskeytti. Ja se on ok. Olet ollut heille isä näinä kuukausina. Mutta sinä olet heidän äitinsä, Mikael vastasi. En halua tunkeutua siihen suhteeseen. Lapsi voi rakastaa montaa ihmistä, Elina hymyili. Ja he tarvitsevat isää. He eivät koskaan ole tunteneet omaansa. Mitä yrität sanoa, Mikael kysyi varovasti. Että on ok. Jos he haluat olla osa heidän elämäänsä, pysyvästi, jonkinlainen isähahmo. Mikaelin sydän hypähti. Tarkoitatko sitä? Kyllä, Elina nyökkäsi. Me puhumme siitä myöhemmin tarkemmin, mutta halusin, että tiedät. Hän kurottautui ja painoi pehmeän suukon Mikaelin poskelle ennen kuin kääntyi kömpelösti ja lähti takaisin huoneeseensa
jättäen Mikaelin istumaan keittiöön häkeltyneenä, mutta onnellisena. Seuraavana päivänä, kun Mikael oli töissä, hän sai puhelun Marjatalta. Jokin on vialla, Marjatta sanoi huolestuneena. Elina ei pystynyt nousemaan sängystä tänä aamuna. Hänen puheensa on sekavaa. Soitin jo ambulanssin. Mikael ryntäsi kotiin sydän hakaten. Elina makasi sängyllään kalpeana ja ambulanssihenkilökunta oli jo paikalla. Mitä tapahtui? Mikael kysyi. Epäilemme pientä aivoinfarktin jälkeistä komplikaatiota, lääkäri vastasi. Se ei ole epätavallista, mutta hän tarvitsee seurantaa. Kun Elina kannettiin paareilla ambulanssiin, Mikael tarttui hänen käteensä. Soitan tytöille. Tulemme sairaalaan heti koulun jälkeen. Elina puristi heikosti hänen kättään vastaukseksi. Sairaalan odotushuoneessa istuskellessaan Mikael ymmärsi jotain tärkeää. Nämä ihmiset, Elina, Aino ja Lilja, olivat nyt hänen perheensä. Ei väliaikainen järjestely, ei hyväntekeväisyysprojekti, vaan todellinen perhe, ja hän tekisi mitä tahansa suojellakseen heitä. Lääkäri tuli kertomaan, että Elina oli vakaa. Kyseessä oli ollut pieni verenpurkaus, joka oli saatu hallintaan. Elina toipuisi, mutta tarvitsisi enemmän lepoa ja vähemmän stressiä. Voinko nähdä hänet? Mikael kysyi. Lääkäri nyökkäsi. Lyhyesti. Hän on pyytänyt sinua. Elina makasi sairaalasängyllä kalpeana, mutta hereillä. Kun Mikael astui huoneeseen, Elina ojensi kätensä hänelle. Anteeksi, että säikäytin, hän sanoi heikosti. Älä pyydä anteeksi, Mikael vastasi, istuen sängyn viereen ja tarttuen hänen käteensä. Tärkeintä on, että parannet. Elina katsoi häntä vakavasti. Mikael, jos minulle tapahtuu jotain. Ei tapahdu, Mikael keskeytti. Parannet kyllä. Mutta jos, Elina jatkoi itsepäisesti, älä lupaa, että huolehdit tytöistä. Etteivät he joudu eroon toisistaan. Mikael tunsi kyynelten nousevan silmiinsä. Lupaan, hän sanoi vakavasti. Lupaan, että pidän heistä huolta, että he pysyvät yhdessä, ettei heidän tarvitse koskaan olla yksin tai peloissaan. Elina hymyili helpottuneena. Tiedän, että pidät lupauksesi. Sitten yllättäen hän veti Mikaelin lähemmäs ja suuteli häntä kevyesti huulille. Kiitos, että tulit elämäämme. Elina palasi kotiin 3 päivän sairaalassaolon jälkeen. Hän oli heikompi kuin aiemmin, mutta päättäväinen jatkamaan kuntoutustaan. Lääkärit olivat suositelleet täydellistä lepoa 2 viikon ajan, ja Mikael järjesti hoitajien aikataulut uudelleen niin, että joku oli aina Elinan kanssa hänen ollessaan töissä. Tytöt olivat pelästyneet äitinsä äkillisestä sairastumisesta, mutta sopeutuivat tilanteeseen nopeasti. Lilja toi äidilleen piirustuksia ja kertoi päivän tapahtumista. Aino otti käytännöllisemmän roolin, auttaen tuomalla vettä ja tarkistamalla, että äidin tyyny oli mukavasti. Mikael yritti parhaansa mukaan tasapainotella työn ja kodin välillä. Hän oli siirtänyt tärkeimmät tapaamiset videopuheluiksi ja delegoinut osan tehtävistään. Silti Juhani, hänen liikekumppaninsa, oli yhä tyytymättömämpi. Hallitus on huolissaan, Juhani ilmoitti eräänä aamuna toimistolla. Olet ollut poissa tärkeistä neuvotteluista ja Volvo-sopimus on viivästynyt. Olen tehnyt osuuteni, Mikael vastasi. Lähetin sinulle viimeistelyn tarjouksen viikko sitten, mutta et ollut esittelemässä sitä henkilökohtaisesti. Tässä bisneksessä kasvokkainen kontakti on kaikki kaikessa, Mikael huokaisi. Juhani, meillä on ollut tästä keskustelu jo aiemmin. Minulla on perhevelvollisuuksia nyt. Perhevelvollisuuksia? Juhani naurahti epäuskoisena. Nämä ihmiset eivät ole edes sukua sinulle. Uhraat urasi ja yrityksesi tuntemattoman naisen ja hänen lastensa vuoksi. Mikael tunsi vihan nousevan. Nämä tuntemattomat ovat nyt perheeni, ja en uhraa uraani, teen vain tarvittavat muutokset. Hallitus harkitsee sinun siirtämistäsi sivuun uusista projekteista, Juhani sanoi kylmästi. Jos tämä jatkuu, kun Mikael ajoi kotiin, hänen mielensä oli myllerryksessä. Oliko hän todella vaarantamassa kaiken, minkä eteen oli työskennellyt?
Yritys oli ollut hänen elämänsä yli 10 vuotta, mutta nyt, ajatellessaan elämää ilman Ainoa, Liljaa ja Elinaa, se tuntui tyhjältä ja merkityksettömältä. Kotona häntä odotti toinen yllätys. Tuula Nieminen, sosiaalityöntekijä, istui olohuoneessa Elinan kanssa. Hänen ilmeensä oli vakava. Herra Koskinen, hyvä, että tulitte, Tuula sanoi virallisesti. Meillä on tilanne. Mikä tilanne? Mikael kysyi, katsoen Elinaa, joka näytti järkyttyneeltä. Olemme saaneet ilmoituksen, Tuula selitti, koskien tätä epätavallista asumisjärjestelyä ja lasten hyvinvointia. Ilmoituksen keneltä? Sitä emme voi paljastaa, Tuula vastasi, mutta väite on vakava. Ilmoittaja on huolissaan, että tässä kodissa on sopimattomia suhteita, jotka voivat vahingoittaa lapsia. Mikael tunsi veren pakenevan kasvoiltaan. Sopimattomia suhteita, mistä ihmeestä on kyse? Ilmoittaja väittää, että elämme täällä sopimattomasti, Elina sanoi, ääniväristen sekä afasian että järkytyksen vuoksi, että lapset ovat vaarassa. Mikael istui järkyttyneenä. Se on täysin perätöntä, kuka väittäisi sellaista? Tuula katsoi heitä molempia arvioiden. Ymmärrän, että tilanne on epätavallinen. Yksinäinen mies ottaa luokseen vieraan naisen ja tämän lapset. Se herättää kysymyksiä. Se herättää kysymyksiä vain pahan suovissa mielissä. Elina vastasi kiihtyneenä. Mikael pelasti lapseni. Ja silti, Tuula jatkoi, meidän on otettava kaikki ilmoitukset vakavasti. Tulen tekemään virallisen tarkastuksen, haastattelemaan lapsia ja arvioimaan kodin soveltuvuuden. Kun Tuula oli lähtenyt, Mikael ja Elina istuivat hiljaisuudessa. Tytöt olivat Marjatan kanssa puistossa, onneksi. Kuka tekisi tällaisen ilmoituksen? Mikael kysyi viimein. Kukaan, joka tuntee meidät, ei voisi uskoa sellaista. Naapuri, Elina vastasi yllättäen selkeästi. Harmaat hiukset, katsoo aina ikkunasta. Mikael tiesi heti, kenestä Elina puhui. Rouva Salminen, eläkkeellä oleva opettaja, joka asui viereisessä asunnossa. Nainen oli valittanut aiemminkin melusta, tyttöjen juoksemisesta käytävässä, Mikaelin myöhäisistä työpuheluista. Mitä nyt tehdään, Mikael kysyi, tuntien itsensä yllättäen avuttomaksi. Olemme rehellisiä, Elina vastasi, ottaen hänen kätensä omaansa. Tässä K-kodissa ei ole mitään hävettävää. Seuraavina päivinä Mikael oli jatkuvasti hermostunut. Hän tarkisti kodin puhtauden useita kertoja, varmistaen, että kaikki oli täydellistä tulevaa tarkastusta varten. Elina huomasi hänen ahdistuksensa. Mikael, hän kutsui hänet istumaan viereensä yhtenä iltana, kun tytöt olivat nukkumassa. Ei sinun tarvitse olla täydellinen. Olet jo tehnyt enemmän kuin kukaan voisi odottaa. Mutta jos he päättävät, että tämä ei ole sopiva koti, jos he vievät tytöt, silloin taistelemme, Elina vastasi päättäväisesti. Yhdessä. Mikael katsoi Elinaa kuin näkisi hänet ensimmäistä kertaa. Tämä hauras, mutta vahva nainen oli taistellut niin paljon sairauden, yksinhuoltajuuden, köyhyyden, ja silti hän oli täällä, rohkaisemassa Mikaelia. Kiitos, Mikael sanoi hiljaa. Mistä? Että luotat minuun lastesi kanssa, se on suurin kunnia, jonka olen koskaan saanut. Elina nojautui lähemmäs ja laski päänsä Mikaelin olkapäälle. Tiedätkö, en ole koskaan tavannut ketään, joka olisi pysynyt. Kaikki miehet ovat lähteneet, kun asiat ovat menneet vaikeiksi. Minä en lähde, Mikael lupasi. En koskaan. Tarkastuspäivänä koko perhe oli hermostunut. Marjatta oli leiponut pullaa ja Mikael oli jäänyt kotiin töistä. Tytöt olivat pukeutuneet parhaimpiinsa ja Elina oli kammannut hiuksensa huolellisesti. Tuula Nieminen saapui täsmällisesti kello 10, mukanaan toinen työntekijä, nuorempi mies nimeltä Antti. He kiersivät asunnon, tarkastellen kaikkea, ruokakaappia, lastenhuonetta, lääkekaappia. Sitten he haastattelivat jokaista perheenjäsentä erikseen. Mikaelia jännitti eniten tyttöjen haastattelut. Mitä jos he sanoisivat jotain, joka ymmärrettäisiin väärin? Mitä jos Tuula tulkitsisi heidän viattomia kommenttejaan sopimattomasti? Kun haastattelut olivat ohi,
Tuula kutsui kaikki olohuoneeseen. Ensinnäkin hän aloitti virallisesti. Haluan kiittää yhteistyöstä. Ymmärrän, että tämä on stressaavaa. Mikael ja Elina nyökkäsivät jännittyneesti. Olen nähnyt monia koteja ja perheitä urallani, Tuula jatkoi. Ja voin sanoa, että täällä näkemäni huolenpito ja välittäminen ovat poikkeuksellisia. Lapset ovat hyvin hoidettuja, onnellisia ja turvallisia. Mikael ja Elina vaihtoivat helpottuneen katseen. Joten ilmoitus on perätön, Mikael kysyi. Mielestäni kyllä, Tuula vastasi. Mutta haluan olla rehellinen. Tämä järjestely on epätavallinen ja se voi herättää kysymyksiä myös jatkossa. Olisi hyvä, jos voisimme virallistaa tilanteen jollakin tavalla. Virallistaa? Elina kysyi. Esimerkiksi virallisella huoltajuussopimuksella, Tuula selitti, jossa Mikael nimetään tyttöjen toiseksi viralliseksi huoltajaksi, sinun rinnallesi Elina. Se antaisi hänelle lailliset oikeudet ja velvollisuudet heidän suhteensa ja selkeyttäisi tilannetta myös ulkopuolisille. Yhteishuoltajuus, Elina kysyi katsoen Mikaelia. Se on vain ehdotus, Tuula lisäsi nopeasti, mutta se suojaisi teitä kaikkia mahdollisilta väärinkäsityksiltä tulevaisuudessa. Kun sosiaalityöntekijät olivat lähteneet, Mikael ja Elina istuivat parvekkeella keskustelemassa. Tytöt olivat menneet Marjatan kanssa leikkipuistoon, antaen aikuisille tilaa ajatella. Mitä ajattelet? Mikael kysyi varovasti. Yhteishuoltajuudesta? Elina katsoi merelle päin. Se on iso A-askel, hän sanoi hitaasti. Se tekisi sinusta virallisesti osan perhettämme. Tiedän, Mikael vastasi. Ja ymmärrän, jos se tuntuu liian nopealta tai väärältä. Olemme tunteneet toisemme vain muutaman kuukauden, mutta tässä sinä olet ollut Ainolle ja Älliljalle isä jo kuukausia, Elina hymyili. He rakastavat sinua. Ja minä rakastan heitä, Mikael myönsi, mutta tämä on sinun päätöksesi, Elina. He ovat sinun lapsesi. Eikäkö kukaan korvaa minua, Elina nyökkäsi, mutta lapsi voi rakastaa montaa ihmistä ja te tytöt tarvitsevat isän. Tarkoitatko? Kyllä, Elina hymyili. Tehdään se. Haetaan yhteishuoltajuutta. Mikael tunsi kyynelten nousevan silmiinsä. Hän kurottautui ja otti Elinan kädet omiinsa. Lupaan, etten koskaan petä luottamustasi. Tiedän sen, Elina vastasi silittäen hänen poskeaan. Siksi tämä tuntuu oikealta. Kun tytöt palasivat puistosta, Mikael ja Elina kutsuivat heidät olohuoneeseen keskustelemaan. Meillä on teille jotain kerrottavaa, Mikael aloitti varovasti. Se koskee meitä kaikkia ja tulevaisuuttamme. Tytöt katsoivat heitä uteliaina. Muistatteko, kun sosiaalityöntekijä kävi tänään? Elina kysyi. He sanoivat, että Mikael voisi tulla virallisesti osaksi perhettämme. Miten niin? Aino kysyi käytännöllisenä kuten aina. Minusta tulisi teidän toinen virallinen huoltajanne, Mikael selitti. Äitinne lisäksi. Se tarkoittaisi, että voisin esimerkiksi hakea teitä koulusta, käydä vanhempainilloissa ja tehdä päätöksiä teidän puolestanne, aivan kuten äitikin. Tulisitko sinä meidän isäksi? Lilja kysyi innoissaan. Mikael katsoi Elinaa, joka nyökkäsi kannustavasti. Tavallaan kyllä, hän vastasi. En korvaisi biologista isänne, mutta olisin isähahmo elämässänne. Lilja hyppäsi sohvalta ja juoksi halaamaan Mikaelia. Haluan sinut isäksi, hän huudahti. Aino oli harkitsevampi. Tarkoittaako se, että asumme täällä pysyvästi? Hän kysyi. Se on yksi asia, josta meidän täytyy vielä keskustella, Mikael vastasi rehellisesti. Mutta tarkoittaa se ainakin, että olisin aina osa elämäänne, asuimmepa missä tahansa. Aino nyökkäsi hitaasti. Minusta se kuulostaa hyvältä, hän sanoi lopulta, koska sinä pidät lupauksesi ja teet maailman parhaita iltasatuja. Mikael nauroi liikuttuneena ja levitti kätensä. Aino astui hänen halaukseen ja pian Elina ja Liljakin liittyivät mukaan. He seisoivat siinä pitkään 4 ihmistä, jotka olivat löytäneet toisensa epätodennäköisimmissä olosuhteissa. Illalla kun tytöt nukkuivat, Mikael soitti lakimiehelleen ja pyysi tätä aloittamaan yhteishuoltajuusprosessin. Sitten,
Hän istui työpöytänsä ääreen ja alkoi kirjoittaa sähköpostia hallitukselle. Hän selitti tilanteensa avoimesti ja rehellisesti, kertoen uudesta perheestään ja suunnitelmistaan tasapainottaa työ ja koti jatkossa. Hän ehdotti myös ratkaisua. Nimittäisivät uuden operatiivisen johtajan, joka hoitaisi päivittäisiä asioita, kun taas Mikael keskittyisi strategiseen suunnitteluun ja tärkeimpiin asiakassuhteisiin. Painaessaan lähetä-nappia Mikael tunsi olonsa yllättävän rauhalliseksi. Ensimmäistä kertaa elämässään hän tiesi täsmälleen, mikä oli tärkeintä. Jos hallitus ei hyväksyisi hänen ehdotustaan, hän oli valmis luopumaan työstään. Perhe oli nyt etusijalla. Rouva Salminen ei ollut iloinen nähdessään Elinan ja tytöt vielä 2 viikon kuluttua. Nainen tuli vastaan hississä ja katsoi heitä paheksuvasti. Kuulin, että sosiaalipalvelut kävivät, hän sanoi terävästi. Olisi luullut, että he näkisivät, ettei tämä ole sopivaa. Mikä ei ole sopivaa? Elina kysyi rauhallisesti. Tämä järjestely, nainen tiuskaisi. Kaikki tietävät, mitä te kaksi teette. Me kasvatamme lapsia yhdessä, Elina vastasi, pää pystyssä, ja rakastamme toisiamme. Mitä se sopimattomampaa voisi olla? Rouva Salminen näytti häkeltyneeltä suorasta vastauksesta. Hissi pysähtyi alakertaan ja nainen kiiruhti ulos sanaakaan sanomatta. Elina kääntyi katsomaan tyttöjä, jotka olivat kuunnelleet keskustelua ihmeissään. Muistakaa aina, hän sanoi heille, että perhe on niitä, jotka rakastavat ja välittävät. Ei vain niitä, jotka ovat samaa verta. Kuten me ja Mikael, Lilja kysyi. Juuri niin, Elina hymyili, kuten me ja Mikael. Kevät saapui Helsinkiin vihreyden ja valon tulvana. 5 vuotta oli kulunut siitä päivästä, kun Mikael oli löytänyt 2 pientä tyttöä kaupan hyllyjen välistä. 6 kuukautta, jotka olivat muuttaneet kaikkien elämän lopullisesti. Elinan kuntoutus edistyi hyvin. Hänen puheensa oli edelleen hieman hidasta, mutta afasia oli lähes hävinnyt. Hän pystyi liikkumaan ilman keppiä lyhyitä matkoja ja oli alkanut työskennellä osa-aikaisesti etänä graafisena suunnittelijana, työ, jota hän oli tehnyt ennen sairastumistaan. Mikaelin yritys oli sopeutunut uuteen järjestelyyn. Hallitus oli hyväksynyt hänen ehdotuksensa uudesta johtamisrakenteesta ja uusi operatiivinen johtaja oli osoittautunut erinomaiseksi valinnaksi. Mikael työskenteli nyt säännöllisemmin, yleensä kotoa käsin aamupäivisin ja toimistolla iltapäivisin. Hän oli kotona illallisella joka päivä ja viikonloput oli pyhitetty perheelle. Juhani, hänen liikekumppaninsa, oli aluksi ollut tyytymätön muutoksiin, mutta vähitellen hänkin oli alkanut nähdä uuden järjestelyn edut. Yritys menestyi edelleen ja Mikael oli itse asiassa tehokkaampi rajallisessa työajassaan kuin aiemmin pitkien toimistopäivien aikana. Ehkä sinulla oli sittenkin oikea visio, Juhani oli myöntänyt vastahakoisesti yhtenä päivänä. Tasapaino tekee sinusta paremman johtajan. Tytöt olivat kuin kukkaan puhjenneita. Aino, joka oli aina ollut vakava ja vastuuntuntoinen, oli alkanut rentoutua ja nauraa enemmän. Lilja oli edelleen aurinkoinen, mutta nyt hänen ilossaan oli uutta itsevarmuutta. Molemmat menestyivät koulussa ja olivat saaneet ystäviä. Aino oli liittynyt shakin pelaajiin ja Lilja loisti kuorossa. He kutsuivat Mikaelia nyt avoimesti isäksi, vaikka puhuivatkin biologisesta isästään joskus miehestä, joka oli jättänyt heidät vauvoina eikä ollut koskaan palannut. Yhtenä lauantai-aamuna Mikael heräsi tunteeseen, että joku tuijotti häntä. Hän avasi silmänsä ja näki Liljan seisovan sängyn vieressä, pitäen jotain piilossa selkänsä takana. Hyvää huomenta, isä, Lilja hymyili salaperäisesti. Arvaatko, mikä päivä tänään on? Mikael mietti hetken. Ei ollut kenenkään syntymäpäivä tai muu juhlapäivä. Lauantai, hän arvasi. Lilja kikatti. Ei, tai siis on lauantai, mutta se on myös jotain erityistä. Aino ilmestyi ovelle yhtä salaperäisen näköisenä. Elinakin tuli hänen taakseen hymyillen. Antakaa minun arvata, Mikael sanoi istuen sängyllä. Tänään on 1. kesäpäivä. Ei, tytöt huudahtivat yhteen ääneen. Tänään on tasan 6 kuukautta siitä, kun tapasimme, Elina selitti, astuen huoneeseen
Tytöt muistivat sen. Ja meillä on sinulle yllätys, Lilja jatkoi, ojentaen paketin selkänsä takaa. Mikael otti paketin liikuttuneena. Se oli kääritty värikkääseen paperiin, jonka päällä oli tyttöjen piirustuksia. Avattuaan sen, Mikael löysi käsin tehdyn kirjan, jonka kannessa luki meidän tarinamme. Me teimme sen, Aino selitti ylpeänä. Äiti auttoi vähän tekstin kanssa. Mikael avasi kirjan. Jokaisella sivulla oli piirustus ja teksti, joka kertoi heidän tarinansa, kuinka Mikael löysi tytöt kaupasta, kuinka he muuttivat hänen kotiinsa, kuinka Elina tuli mukaan ja kuinka heistä tuli perhe. Viimeisellä sivulla oli piirustus heistä 4, käsi kädessä ja teksti. Perhe ei ole vain sitä, mihin synnyt. Se on myös sitä, kenet löydät ja kenet valitset. Tämä on kaunein lahja, jonka olen koskaan saanut, Mikael sanoi, kyyneleet silmissään. Kiitos. Ja se ei ole ainoa yllätys, Elina hymyili. Tytöt, menkää hakemaan se toinen asia. Aino ja Lilja juoksivat innoissaan ulos huoneesta. Elina istui Mikaelin viereen sängyllä. He ovat suunnitelleet tätä viikkoja, hän kertoi, ja minä autoin vähän. En olisi koskaan uskonut 6 kuukautta sitten, että elämäni muuttuisi näin täysin, Mikael sanoi, ottaen Elinan käden omaansa, että löytäisin perheen. Ja minä en olisi uskonut, että löytäisin miehen, joka rakastaisi lapsiani kuin omiaan, Elina vastasi, ja minua sellaisena kuin olen, kaikkine vaikeuksineni. Mikael kumartui suutelemaan Elinaa hellästi. Heidän suhteensa oli kehittynyt hitaasti ja varovaisesti, mutta syvä kiintymys oli kasvanut päivä päivältä. He olivat alkaneet jakaa makuuhuoneenkin 2 kuukautta sitten, vaikka Elinan toipuminen asetti edelleen tiettyjä rajoituksia. Oletko onnellinen? Mikael kysyi hiljaa. Onnellisempi kuin koskaan, Elina vastasi, silittäen hänen poskeaan. Ensimmäistä kertaa elämässäni tunnen olevani täysin turvassa. Tytöt palasivat kantaen aamiaiskärryä, joka oli lastattu täyteen. Tuoreita sämpylöitä, marjoja, jogurttia, kahvia ja mehua. Keskellä tarjotinta oli pieni sininen rasia. Aamiainen sänkyyn, Lilja julisti ylpeänä. Ja sitten menemme piknikille, Aino lisäsi. Meillä on kaikki valmiina. Mikael katsoi Elinaa kysyvästi. Tämä hymyili salaperäisesti. Avaa rasia, hän kehotti. Mikael otti rasian käteensä ja avasi sen varovasti. Sisällä oli yksinkertainen hopeinen sormus, jossa oli kaiverus, perhe ikuisesti. Hän katsoi Elinaa häkeltyneenä. Tytöt halusivat tehdä meistä virallisesti perheen, Elina selitti. Ja minä myös. Tarkoitatko? Mennään naimisiin, Elina sanoi yksinkertaisesti. Jos haluat. Mikael tunsi kyynelten virtaavan vapaasti. Tietenkin haluan, hän vastasi, vetäen Elinan syliinsä, enemmän kuin mitään muuta. Tytöt hihkuivat innosta ja hyppäsivät sängylle heidän luokseen. He halasivat toisiaan pitkään, 4 ihmistä, jotka olivat löytäneet toisensa kaikkien todennäköisyyksien vastaisesti. Myöhemmin samana päivänä he menivät piknikille kaivopuistoon. Aurinko paistoi ja puut olivat täydessä lehdessä. He levittivät viltin nurmikolle ja nauttivat Elinan valmistamasta ruuasta. Tytöt juoksivat ympäriinsä, nauttien vapaudesta ja auringosta. Tiedätkö, Elina sanoi, katsellessaan tyttöjä. Ajattelin aina, että epäonnistuin äitinä, että en pystynyt antamaan heille sitä, mitä he tarvitsivat. Olet uskomaton äiti, Mikael vastasi. Katsot vain, miten hienoja tyttöjä olet kasvattanut. Mutta olin yksin, ilman tukiverkkoa, ja sitten sairastuin, Elina huokaisi. Jos et olisi tullut elämäämme, mutta tulin, Mikael keskeytti. Ja tiedätkö mitä, luulen, että sinä ja tytöt pelastitte minut. Olin niin keskittynyt työhön, että olin unohtanut elää. He katselivat, kuinka Aino ja Lilja juoksivat ruohikolla, aurinkoisina ja vapaina. Heidän naurunsa kantautui tuulen mukana. Näetkö eron, Elina kysyi. Tuossa tavassa, jolla he juoksevat, kuin tietäen, että joku ottaa kiinni, jos he kaatuvat. Turvallisuuden tunne, Mikael nyökkäsi. Se on korvaamatonta. Sitä me kaikki tarvitsemme, Elina totesi, nojaten päätään Mikaelin olkapäähän.
tietoa siitä, että joku on aina siellä. Kun he palasivat kotiin, Elina ehdotti, että he kävisivät ruokakaupassa, jossa kaikki oli alkanut. Tytöt innostuivat ajatuksesta. Mennään samalle hyllylle, Lilja ehdotti. Kauppa näytti täsmälleen samalta kuin 6 kuukautta sitten. Mikael johdatti heidät juustohyllylle, jossa hän oli nähnyt tyttöjen yrittävän piilottaa maitoa ja keksejä takkeihinsa. Juuri tässä te seisoitte, hän sanoi osoittaen paikkaa. 2 pientä tyttöä, jotka muuttivat elämäni. Olimme niin nälkäisiä, Aino muisteli, ja pelkäsimme, että suutuisit. Olin niin vihainen itselleni, Elina lisäsi. Kun heräsin sairaalassa ja ymmärsin, että tytöt olivat olleet yksin, että he olivat joutuneet varastamaan ruokaa. Mutta nyt emme enää koskaan ole nälkäisiä, Lilja totesi iloisesti, eikä yksinäisiä. Ei koskaan enää, Mikael lupasi, polvistuen tyttöjen eteen juustohyllyn keskelle. Olkoon tämä meidän lupauksemme, emme koskaan jätä toisiamme. He ottivat kuvan siinä hyllyjen välissä, nyt 4 hymyilevää kasvoa, ei enää peloissaan, ei enää yksin. Kotona Elina avasi tietokoneen ja alkoi luonnostella hääkutsuja. Mitä ajattelet kesähäistä? Hän kysyi Mikaelilta, joka teki tytöille iltapalaa. Kuulostaa täydelliseltä, hän vastasi. Haluaisitko pitää ne täällä puutarhassa? Oikeastaan olin ajatellut muuta paikkaa, Elina hymyili. Pientä kappelia Meilahden sairaalan lähellä. Se oli ensimmäinen paikka, jossa näit minut, vaikken ollutkaan tajuissani. Se on täydellinen, Mikael naurahti. Minä ja Lilja haluamme kukkaseppeleet, Aino ilmoitti keittiöstä. Ja Marjatta lupasi tehdä kakun. Kuulostaa siltä, että olette jo suunnitelleet kaiken, Mikael totesi huvittuneena. Ei kaikkea, Lilja vastasi. Emme vielä tiedä, mitä tulee häiden jälkeen. Häiden jälkeen, Mikael kysyi. Niin, kun olemme virallisesti perhe, Aino selitti. Mitä tapahtuu sitten? Mikael ja Elina katsoivat toisiaan lämpimästi. Sitten meillä on koko elämä edessämme, Mikael vastasi. Yhdessä. Haluaisin koiran, Lilja totesi päättäväisesti. Ja pianotunteja, Aino lisäsi. Elina nauroi. Näyttää siltä, että meillä on paljon suunniteltavaa. Myöhemmin illalla, kun tytöt olivat nukkumassa, Mikael ja Elina istuivat parvekkeella katsellen tähtitaivasta. Merinäkymä oli kaunis kuun valossa. Uskotko kohtaloon? Elina kysyi äkkiä. En ennen uskonut, Mikael vastasi rehellisesti. Ajattelin, että ihmiset luovat oman polkunsa, mutta nyt, en tiedä. Miten muuten selittäisit, että satuin olemaan juuri siinä kaupassa juuri sinä päivänä, tai että sairastuin juuri silloin, Elina lisäsi. Ei aikaisemmin, jolloin olisin ollut yksin, eikä myöhemmin, jolloin olisimme ehkä jo muuttaneet pois. Mikael otti Elinan käden omaansa. Ehkä joskus oikeat ihmiset löytävät toisensa juuri oikealla hetkellä, juuri oikeassa paikassa. Ja joskus perhe ei ole sitä, mihin synnyt, vaan kenet löydät matkalla, Elina lisäsi lainaten tyttöjen kirjasta. He istuivat hiljaisuudessa, käsi kädessä, nauttien hetkestä. Huomenna olisi uusi päivä, täynnä tavallisen perhe-elämän iloja ja haasteita, läksyjä, ruoanlaittoa, työpuheluita, kuntoutusharjoituksia. Mutta juuri nyt, tässä hetkessä, kaikki oli täydellistä. Rakastan sinua, Mikael sanoi hiljaa. Ja minä sinua, Elina vastasi. Kiitos, että löysit meidät. Ehkä me löysimme toisemme, Mikael hymyili. Sisällä talossa 2 pientä tyttöä nukkuivat rauhallisesti, tietäen, että aamulla he heräisivät kotiin, jossa oli ruokaa, lämpöä ja rakkautta. Koti, jossa he olivat turvassa. Koti, jossa heitä rakastettiin juuri sellaisina kuin he olivat. Perhe, joka oli löytänyt toisensa kaikkien todennäköisyyksien vastaisesti, mutta joka oli nyt vahvempi kuin mikään biologinen